Katsotaan vähän tämmöistä mielenkiintoista pintakuvio, mikä tulee näillä nostetuilla silmukoilla. Täällä varmaan on joku oma nimikin, mutta en muista tähän hetään, mikä sen nimi oli. Eli tässä tehdään aina 2 kerrosta niin, että nostetaan joka toinen silmukka neulomatta ja neulotaan joka toinen kerros. Sitten neulotaan 2 kerrosta sileät neulet tänne väliin. Ja sitten taas vaihdetaan näiden nostettuja ja neulottuja silmukkoja paikkaa. Eli tuossa kohtaa, missä edellisellä kerralla neulottiin, niin nyt sitten vaan nostetaan. Nosta, neulo, nosta, neulo. Ja se silmukka nostetaan nurin neulomatta. Eli se vaikuttaa tuohon silmukan ulkonäköön. Eli tästä kohtaa nyt kun katsotaan, niin tuolla on viimeksi, tässä on se 2 sileätä kerrosta tehty väliin. Ja sitten täällä on nostettu silmukka. Niin nyt neulotaan tuo eka silmukka oikein. Ja sitten nostetaan neulomatta, nurin neulomatta. Eli kun te alettaisiin tekemään nurjaa silmukkaa, niin nostetaan vaan tästä. Ja neulotaan, nostetaan, neulotaan, nostetaan. Tää on aikalainen semmonen simppeli neule tehdä. Ja sitten jos rupeaa miettimään, että mitä mun piti tehdä, niin kun se täältä selviää, kun näkee nämä venuneet silmukat täällä kauempana, niin tietää, että tossa kohtaa piti nostaa. Tää ei ole siis tää kummallisempaa. Tää on aikalainen tämmönen helppo juttu. Ja sillä saa tämmöistä vähän näyttävää pintaa. Mut sit pitää huomioida se, että kun tekee tämmöistä neuletta, niin tää usein vetää vähän enemmän, eli joutuu ottamaan ehkä vähän isomman puiko, mitä normaalisti ottais. Ja sit esimerkiksi tässä sukassa nyt kun mä teen, niin mulla on hiukka enemmän silmukoita, mitä mulla olisi Sitten jos te ihmettelette tätä klipsua, niin kun tässä neuleessa täytyy vähän katsoa, että milloin se vaihtuu aina se neule, niin mä oon laittanut tää klipsu tähän, että tässä on tää puikkojen vaihtumiskohta. Ettei tarvitse ainakaan katsomaan täältä langasta, että missä piti olla.